Joo, terve. Halo? Juu, mä asun tuossa naapurissa. Mä sain sun numerosta tästä taloyhtiöstä. Mä soitan, koska tässä yhtenä päivänä niin rappukäytävässä oli aika voimakas ruohontuoksu ja mä uskon, että se tulee varmaan sun asunnosta. Että onko mä ihan oikeassa? Onko se Valtakadulla? Katsotaan, mä oon varma silti, että ilmassa leijuu savua, joka tuoksuu ihan marihuonalta. Mä en ole täysin varma siitä, tuliko se välttämättä sun kämpästä vai jonkun muun asunnosta, mutta voisiko se tulla muualta? Siis mitä se tarkoittaa? Joo, mä oon tosi pahoillani. Totta kai saat tehdä kotona ihan mitä haluat, mutta sun on syytä myös tietää, että jos sä et jo valmiiksi tiennyt, niin rappukäytävässä haisi kyllä ruoho aika voimakkaasti ja se ärsyttää muita asiakkaita. Et voisitko sä niin kun harkita edes polttavas vaikka ikkunan vieressä tai vaikka peittää etuovessa raon jollain pyyhkellä tai jollain, ettei se savu pääse sinne rappukäytävään. En tiedä, mä nyt ajattelen vaan ääneen tässä. Mikä se on, anteeksi? Mä en ymmärrä, mitä se ruoka... Kai sä nyt kuitenkin ymmärrät, että se tuoksu ei varsinaisesti ole mitään laventeliaa. Toiseksi kaikki naapurit joutuu käymään ostoksilla ihan pilvessä vai mitä? Anteeksi, mä en ymmärrä, mitä se tarkoittaa.